Moi! Eli meiltä oli toivottu varustepostausta ja mä ajattelin nyt sit vihdoin ja viimein toteuttaa sen. Eli aloitetaan vaikka näistä hihnoista. Eli tämmönen siniruskea hurtan hihna. Tällainen, johon kuuluu nämä valjaat. Mutta tota hihnaa me ei oikeastaan kauheasti käytetä. Koska käytetään enemmän fleksiä tässä. Koska Rocky on paljon helpompi ulkoiluttaa tämän kanssa. Joo. Sitten on tämmönen vihreä, vissiin koivuvärinen hurtan hihna, jossa on tämmönen joustopala. Eli se, jos se nykäsee, niin se ei tunnu niin paljon kädessä. Ja tää on yksi mun lempparihihnoista. Sitten on tämmönen puolikuristava panta, johon kuuluu tällainen ruskea hihna. Näitä me ei oikeastaan käytetä. Muuta kuin tätä ruskeat pantaa mä käytän ton vihreän hihnan kanssa. Sitten on vielä tää jälkihihna. Tää on vissiin 10 metrin pituinen. Nyt on jäänyt vähän käyttö vähemmälle, mutta onpahan kuitenkin. Sitten on näitä leluja, eli Rockin lemppari. Tää kutsupehmo. Tällainen, se ei meinannut antaa mun edes ottaa sitä tähän. Ja nytkin se tos vartioi koko ajan. Ja sitten on tämmönen norsupehmo. Nää on yksi Rockin lemppareita. Mitä? No siinä. Sitten on tämmönen joku vetolelu. Ei oikeastaan käytetä. Ja sitten on tämmönen possu. Ja sitten on tämmönen rapiseva joku kukka tai kana. En tiedä yhtään kumpi. Ja vesilelu. Tällainen ankanmuotoinen. Ottaako näistä siinä? Noin. No niin, siinä lähti. Sitten on aktivointilelut. Eli tämmönen sininen, pallonmuotoinen, johon pistetään nami tänne sisälle. Ja me käytetään näitä siinä, koska muut meidän namit ei mahdu sinne sisään. Ja sitten on vielä tämmönen toinen aktivointilelu. Eli tämmönen, joka pysyy koko ajan pystyssä. Tää on siitä hauska. Mutta täältä on vähän vaikeampi saada nyt nämä ulos, koska tää on näin korkea. Sitten on meidän dumit. Eli tää nyt ei ole dummy, mutta tää on patukka. Eli tämmönen, tästä Rocky innostuu saman tien, eli tää on enemmänkin meidän treenileluna. Sitten on tää sininen, joka me saatiin ihan kasvattajalta. Silloin kun Rocky oli pentu, eli on käytetty kaikista eniten. Sitten on tämmönen oranssi, jossa on pitkä heittonaru, ja sen takia mä tän silloin ostinkin. Ja nyt tää on ollut eniten käytössä tässä lähiaikoina. Sitten on vielä tää vesidami, joka on Rockin ihan ehdoton lemppari. Eli tätä se hakee niinku joka paikasta. Se on ihan sama, heitätkö veteen vai heitätkö maalle. Mutta se hakee sen joka tapauksessa. Et se on siitä hauska. Sitten on näitä nammipusseja, eli tämmönen iso musta. Ja sit meillä on kans semmonen hurtan pieni, mutta mä en löytänyt sitä tähän. Niin mulla olisi sitä nyt tähän esiteltäväksi. Sitten on näitä rasvoja tällaisia, eli tassurasva, jota me käytettiin talvella tosi paljon, koska anturat kuivuu tosi nopeasti. Ja sitten on korvanpuhdistaja, jota me käytettiin jossain vaiheessa, mutta sitten Rockin korvat ei enää tykännyt siitä, niin me ei enää kauheasti käytetä sitä. Sitten on näyttelyhihnat, eli tällainen ihan normivalkoinen. Tosi ohut, että mä en oikein kauheasti luota tähän. Ja sitten on uudempia, eli tämä valkoinen, jota me käytetään nykyään joka paikassa. Ja siihen kuuluu tämmönen näyttelynumeron pidike, jota me kyllä käytetään vaan aika lailla näyttelyissä ja virallisissa junnuissa, ettei kauheasti mätsäräihin tää eksy. Sitten on vielä tämmönen ihan kultaisen värinen, jossa on turkoosit helmet. On jäänyt käyttö vähän vähemmälle nyt.
Sitten nämä harjat, eli ihan normikampa. Tämmönen. Ja sitten on karsta. Ja sitten on tällainen furminaattorin tapainen, jossa on tommoset tiheät noin metallihöskät tossa. Ja sitten on tämmönen ohuempi teräjuttu siihen, mutta tätä ohuempaa oikeastaan käytetä. Sitten kapulat. Eli tämä ihan normi toukokapula, jota käytetään aika usein. Ja sitten tää ohjatun noudon kapula, jota me ei oikeastaan vielä kauheasti käytetä, mutta ollaan kokeiltu. Ja sitten on vielä tunnarikapulat, eli tunnistusnoudon kapulat. Ei olla vielä näiden käyttöä kauheasti päästy kokeilemaan, mutta tarkoitus olisi tässä pikkuhiljaa ruveta harjoittelemaan noilla. Sitten nämä vetolelut, eli tämmönen pitkä, sinivihreä ja värikäs, vähän lyhyempi, mutta näitä me ei oikeastaan enää käytetä. Ja sitten on vielä tää heijastinliivi, jossa tätä punaista puolta mä käytän mettässä, että mä ylipäätänsä näen sen siellä, jos mennään vähänkin pimeämmällä. Ja tätä mä käytän ihan lenkeillä, tätä keltaista puolta. Täällä on vielä hihnoja, eli Verran fleecehihna. Käytetään treeneissä tän fleecepannan kanssa. Ja näistä on tullut yksi mun lemppareista tämänhetkisestä Rokin tavaroista. Sitten on ruutuhihna, kans Verran, niin kuin kaikki muutkin meidän tokotarvikkeet. Tämmönen liilanvärinen, 3x3 metriä mun muistaakseni. Sitten on vielä noutajahihnat, eli tämmönen ruskea, aika paksu, mutta tosi lyhyt, jota me ei enää oikeastaan käytetä. Eli tää oli enemmän käytössä Rokin pentuaikana. Ja sitten on tää sininen, jota me käytetään sitten taas nykyään. Tämmönen vähän ohuempi, mutta on kivan pitkä. Tätä on paljon helpompi käyttää. Ja sitten olisi vielä nää tää treeniliivi, joka on joka treeneissä päällä. Koska tänne on niin helppo pistää aina kaikki naksuttimet ja tällaiset, niin ne on aina täällä eikä niitä tarvii etsiä. Noin. Ja siinä meidän kaikki kammat sitten taisi olla, koska namit mä oon esitellyt, ainakin mun muistaakseni ja jossain postauksessa. Ja sit meillä on vielä tuolla varastossa, siellä on vielä Rokin sellainen iso kevyt häkki. Ja sitten on kaikki agility-kamat, mutta niistä mä varmaan teen erikseen esittelyn jossain vaiheessa. Eli tästä taisi sit olla kaikki Rokin tämmöiset peruskamat. Niin moikka!